Tämän päivän luukussa Kirsi kertoo meille Rautajärvellä meneillään olevasta torppakyläprojektista. Aika lailla pari vuotta sitten oltiin kylällä kehitysyhtiön puolella varsinkin mietitty sitä, että aika vähän tulee taloja kylään enää. Ja meidän alueella on tosi paljon rakennusmiehiä ja muita rakennuspuolen ammattilaisia. Olisi hyvä, että heillä olisi töitä. Ja sitten kun oltiin katsottu näitä, että minkälaisia taloja on tyhjillä, niin niissä on kuitenkin jonkun verran semmosia vanhoja hirsitaloja, jotka ehkä niinku siinä paikallaan ei enää pysty korjaamaan. Ne olisi semmosia, että ne joko lahoo siinä paikallaan tai sitten puretaan varaosaksi tai poltetaan tai paikalliset kaivurimiehet saa hommia, että sitten jyrätään alas. Ja sitten syntyi tällainen ajatus, varsinkin tuo Pauli, päärakennusmies, tuumi, että mitä jos kierrätetään ne talot. Eli tehdään uusia taloja. Tietään, että vanhoista hirsitaloista on aika kova kysyntä, mutta ne pitäisi olla sitten tosi hyvin remontoituja, hyvillä pohjilla ja hyvillä katoilla ja kaikki mukavuudet olla. Niin mitä jos sitten niitä vanhoja taloja puretaan, talkoilla tehdään uusia taloja. Voimapaperia. Et ei ole mennyt pahvinkeräykseen tai polttoon tässä talossa, kun seinään on laitettu, niin materiaalia. Joo, semmoista. Niin täällä, ei tää ole ihan savea, vaan tää on täyteväri. Ja sitten Tampereen yliopistoon yhteys ja sieltä saatiin diplomityöntekijä Janne, joka suunnitteli sitten 4 talon siirtoprojektit. Eli että minkä näköinen sitä talosta voisi tulla, jos se puretaan ja rakennetaan uudelleen jonnekin toisaalle nykyisellä talotekniikalla. Ja tämä on sitten se ensimmäinen talo. Ja sen sauna, nämä on 2 on tekeillä ja 3 taloa ollaan purettu. Puhelin on tuolla ja siinä on live-lähetys meneillään. Joku 15 henkeä on ollut parhaimmillaan seurannut. Joo. Facebookin kautta niistä kattelee. Pirusti pieniä kärpäsiä, tämmösiä mustia. Kyllä äsken oli puhetta. Siitä teetä keitettiin. Aika iso pötikkä oli sitä vihreätä teetä. Ja se oli siinä kuulemma siinä Amerikan paketissa. Ja kaikki niistä ollaan saatu ilmatteeksi niiltä omistajilta, että vähän siihen malliin, että kunhan viette hyvään käyttöön pois. Aivan mieletön määrä talkootyötä tähän on kyllä mennyt. Että ja tekijöitä on varmaan ehkä lähemmäs 50, ketkä on osallistunut näihin projekteihin. Ollaan tehty kaiken näköisiä innovaatioita, että biohiiltä ollaan tehty niistä materiaaleista, mitä ei voi kierrättää. Niin tänä päivänä kannattaa laittaa sitä hiiltä sinne maaperään tai mitä tahansa sellaista biomassaa, joka sitoo vettä. Koska se auttaa kuivina kesinä kaiken näköisessä viljelyssä yllättävän paljon. Ja sitten täällä esimerkiksi, niin täällä on aika jännät tekniset ratkaisut siihen, että miten toi kattorakenne sitten laskeutuu, kun tälle talolle ei voitu oikein antaa aikaa asettua, eli olla tämän katon kanssa vaikka yhtä talvea. Meidän aikataulu ei antanut myöden siihen, niin tuolla on Paulin innovaatiota, että miten sitten kuitenkin talo pitää hyvin kutinsa, että siellä on varaa sille hiirelle liikkua.
Ja niin kuin toi Pauli tuossa välillä taisi sanoakin, niin aika paljon keksimistä siinä on, että kyllähän tällä paikkakunnalla iän kaiken on hirsitaloja kierrätetty. Että kun jotain purettu, niin kyllä tasan tarkkaan siitä on tehty jotain hyödyllistä. Mutta sitten, että ne rakennusmääräykset, hän on ollut ihan, tai siis niitä ei ole ollut. Eli on tehty sellainen talo, mitä on tiedetty, että tämä nyt ehkä pitää kutinsa sen 50 vuotta tai mitä sitten on ollutkin tarve. Mutta tänä päivänä, kun täällä pitää olla kaikki viimeisen päälle, niin on se melkoista. Mutta eipä sillä. Kyllä tästä aika hieno talo on tulossa. Ja Yle on tästä uutisoinut ja Aamulehdessä on muutama juttu ollut. Ja nyt kunhan tämä valmistuu, niin tarkoitus myös herätellä siitä ajatusta, että mitäpä jos niitä vanhoja hirsitaloja tosiaan kierrätettäisiin enemmänkin. Että ne on aika monelle suomalaiselle sitä mukavaa elämistä se hirsimökissä torpassa eläminen. Ja siellä tosiaan saunaa ja talotekniikkakeskusta tehdään nyt. Eli ajatus oli se, että ei vanhassa talossa kannata olla märkätiloja määränsä enempää, varsinkaan sitä saunaa mieluusti. Niin laitetaan sitten sauna erilliseen rakennukseen ja se on sitten näiden kahden asunnon yhteinen sauna siellä. Ja siellä on takkatupa, että jos tarvii vierasmajoitusta, niin sinne voi sen laittaa sen sohvan, joka levittäytyy sitten sängyksi, että saa kaverit kylään, ei tarvi laittaa omaa olohuoneeseen. Mielenkiintoinen ja tietyllä tapaa haastavakin, mutta täytyy sanoa, että ei ole kyllä ainakaan aika tullut pitkäksi. Kesä on mennyt ja syksy on mennyt kyllä. Tämä on kaikki kierrätettyä. Kaikki noin rakolistat tuolla ylhäällä. Kaikki nämä vuorilaudat. Se näkee siitä, että siis näiden vuorilauteen leveydet vaihtelee ihan todella paljon. Kolmesta talosta on otettu vuorilauteja. Yksi niistä taloista oli kaksi taloista oli valkoisia ja yksi punainen, että kyllä niissä vähän on ollut käsittelyä. Niitä on raapittu. No niin. Eli ollaan nyt toisessa asunnossa. Tästä talosta on tulossa kahden vuokra-asunnon talo. Ja siinä on kylppärin paikka siinä. Tähän tossa on tulisijan kohta. Tuohon tulee keittiö. Eli siitä näkyy, että ikkunassa on tehty vähän pienempi, että siihen mahtuu se työpöytä eteen. Ja joo, toi on ainut ikkuna, johon me saatiin luvat tolle vanhalle ikkunalle kunnostetulle. Muihin on sitten tullut hauholta ikkunat. Se on itse asiassa naapurihuoneessa ottamassa jo. Ja sitten tähän tulee makuuhuone. Ja tuossa on jo sitten väliseinä. Voidaan mennä toiseen asuntoon, mikä on liki peilikuva. Tässä on jo uudelleen piilutettu, että kun tässä on tosiaan kolmesta talosta hirsiä, niin on tosi erilaatuisia. Ja ne on sitten päätetty tuollaisella piilupetellä piiluttaa uudelleen. Lankut on vanhat. Niitä ei ole vielä käsitelty. Täällä on sitten hauholaiset ikkunat. Siellä näkyy, tänne tulee painovoimainen ilmanvaihto. Niin on noi puutorvet. Eli käytettiin vanhanaikaista perinteistä ja raskasta tapaa. Eli noi oli aika painavia saada tonne, että ne nykyaikaiset pelti- tai muoviputket olisi paljon helpompia, mutta mennään sen mukaan, mikä on hyväksi havaittu. Tosiaan hirsistä voidaan sanoa sen verran, että Pentinmäen torpasta, mistä nämä suurin osa hirsistä on, niin ne on hakattu noin 1880-luvulla laipasta. Ensimmäinen ulosmyyntihakku on ollut. Ja nämä on Vahlajärven metsän mäntyjen latvoja.
Eli on ollut ihan järjettömän järeitä, hitaasti kasvaneita. Varmaan vanhimmat on lähtenyt kasvaan silloin 600-luvun puolella. Tai ei ehkä ihan, mutta 1700-luvun puolella oli tosi vanhaa puuta kyllä. Ja hyvin kestänyt, se on tiheetä. Tässä näkee taas sitten se, että kun on vanhaa liimamaalia ollut. Eli tämä on ollut ehkä poikkeuksellinen torppa sen takia, että ihan aluksikin on maalattu kaikki hirsiseinät. Koska torpan isäntä teki maalarimestarihommia. Ja sillä oli verstas, joten verstassa oli sitten esillä se ammattiylpeys työnäytteitä. Ja tässä näkyy tällainen, onko tämä nyt sitten beessin vähän punaiseen taittuva liimamaali. Sitä ollaan sitten hiottu pois, kun ei nyt haluta kirjavasti eri värisiä liimamaaleja pintaa. Tuossa näkyy siihenkin Pentinmäen torppaan oli kierrätetty sitten vanhaa riihen hirttä. Täällä on muutamia punamaali, tai siis punamulta hirsiä. Tuo näkyy taas sitten keltaista liimamaalia, mitä siellä oli. Tosiaan tarkoitus jättää nämä tälle hirsipinnalle, eli kun käytetään kierrätyshirttä, niin kanneperhänä soitko jätetään se näkyviinkin. Tosi vähän joutuu käsittelemään, että kehtaa, mutta antaa mennä vaan. Tässä on lankkulattia, niin on sen alkuperäisen piirtin lattia. Sekin kierrätetään tänne. Sitten tuosta tuolla toisen kämpän lattia on sitten Mattilan kylästä tuolta Kuhmalahden puolelta. Siinä olisi tosiaan Luhtajärvi tuossa 4 kilometrin päässä, vanha Luhtajärven torppa. Sen saisi rakentaa uudelleen. Tässä on piirustuksia. 29 neliöä, aika lailla neliönmallinen talo ja kuisti siihen. Sinne periaatteessa kai voisi tehdä yläkertaankin huonetilaa. Ainakin siellä vanhasta on ollut, se on sen mallinen talo. Tässä on vähän suunnitelma, miten niitä on asemoitu tähän Kantolan kartanoon johtavan lahterakujan varten. Uusia torppia. Ja sitten tällainen huvilarakennus tuolta vanhan Pälkäneen puolelta Iltasmäestä olisi lähdössä. Se on yksi huonetila käytännössä. Siellä on niin vanhastaankin tällainen koko päädyn mittainen kuisti toisessa päässä ja sitten pääopi toisessa päässä, niin se on kyllä tosi sievä. Mutta se on tosiaan vaan 55 neliöä, että siitä joku saa aika hienon tuva itselleen. Ja tuolla on vielä Yli Anttila Liputikkalasta yksi vanha maatilan päärakennuksen puolikas, joka olisi kans saatavilla omaksi hirsitaloksi tänne Rautajärvelle, jos lähtee rakentamaan torppakylää.